Ei, kaveri, ei. Siis mitä sä taas teet? Nyt hei, ihan oikeesti, kaveri. Ei, sä et voi täällä toisten pihoilla kuule olla, kaveri. Nyt sun täytyy, täytyy nyt vaan lähteä ihan oikeesti, kaveri. Nyt pois täältä minun pihaltani kolistelemasta. Ihan saman tien. No niin, jatka matkaa. Onhan täällä. Ei, kun sä menet nyt ihan kokonaan pois täältä.